Sinbadin 7. eli viimeinen retki. 6. retken jälkeen olin päättänyt pysyä kotona. Karkotin ehdottomasti mielestäni kaikki matkasuunnitelmat. Ikänikin vuoksi kaipasin jo lepoa, enkä myöskään halunnut enää antautua alttiiksi vaaroille, joita olin kokenut. En siis ajatellut muuta kuin viettää loput päiväni tyynessä rauhassa. Mutta eräänä päivänä tuli kalifin lähetti kutsumaan minut palatsiin. Kun olin saapunut hallitsijan vastaanottohuoneeseen, hän sanoi: Sinbad, tarvitsen palvelustasi. Sinun tulee viedä vastaukseni ja lahjani Serendipin kuninkaalle. On kohtuullista, että vastaan hänen huomaavaisuuteensa. Yritin päästä tästä uudesta koettelemuksesta ja kerroin kaikki seikkailuni kalifille. Myönnän, hän sanoi lopetettuani kertomukseni, että kokemuksesi ovat olleet perinmerkillisiä. Mutta sinun täytyy sentään minun tähteni lähteä ehdottomalleni retkelle. Sinunhan tarvitsee vain käydä Serendipin saarella ja toimittamassa sinulle antamani tehtävä. Sen jälkeen voit palata niin pian kuin tahdot. Sinun on mentävä, sillä tiedäthän, että olisi arvoni mukaisesti jättää kiitollisuuden velkaan mainitun saaren kuninkaalle. Havaitessani, että kalifi hartaasti halusi myöntymystäni, alistuin ja kerroin hänelle, että olin valmis tottelemaan. Hän oli hyvin mielessään ja määräsi minulle 1000 sekiiniä matkarahoiksi. Valmistauduin siis lähtöön muutamien päivien kuluttua ja heti kun olin saanut kalifin kirjeen ja lahjan, matkustin Bassoraan, jossa nousin laivaan. Purehdus oli hyvin onnellinen. Saavuttuani Serendipin saarelle minut saatettiin heti hyvin juhlallisesti palatsiin, jossa kuningas minut nähdessään huudahti: Tervetuloa, Sinbad, täältä lähdettyäsi olen usein ajatellut sinua ja siunaan päivää, jona saamme jälleen tavata toisemme. Tervehdin häntä kunnioittavasti ja kiitettyäni häntä ystävällisyydestä jätin hänelle kalifin kirjeen ja lahjan, jotka hän otti mielihyvin vastaan. Kalifin lahjana oli täydellinen kultakankaasta tehty 1000 sekiiniä maksava vaatekerta, 50 kallisarvoista purppuraviittaa ja 100 valkoista Kairon, Suetsin, Aleksandrian hienoimmista palttilasta valmistettua, uhkea, syvyyttään leveämpi, tuumanpaksuinen agaattimalja, jonka pohjalla oli kohokuva esittäen toiselle polvelleen langennutta metsästäjää, jännitetty jousi tähdättynä leijonaa kohti. Kalifi lähetti kuninkaalle myös upean taulun, jonka tarun mukaan oli kuulunut suurelle Salomolle. Kalifin kirje kuului näin: Tervehdys oikean tien ylimmän oppaan nimessä Allahin käskynhaltijalta ja Harun al-Rashidilta, jonka kaikki valtias on asettanut profeettansa sijaiseksi ja hallitsijaksi hänen autuaasti nukkuneiden esi-isiensä jälkeen, mahtavalle ja kunnioitetulle Serendipin Rajalle. Kirjeesi tuotti meille suurta iloa ja lähetämme tämän keisarillisesta linnastamme ylevimpien älyjen kukkatarasta. Toivomme, että sinä siihen vilkaistessasi käsität ystävällisen tarkoituksemme ja suvaitset ottaa lahjamme vastaan. Hyvästi. Serendipin kuningas oli hyvin mielissään, että kalifi vastasi hänen ystävyyteensä. Vähän tämän puhuttelun jälkeen sain vain vaivoin luvan palata ja hyvin kaunis lahja mukanani astuin laivaan purjehtiakseni Bagdadiin, mutta onni ei saanut minun saapua sinne niin nopeasti kuin olin toivonut. Allah oli määrännyt toisin. 3-4 päivää lähtömme jälkeen kimppuumme hyökkäsi merirosvoja, jotka helposti valtasivat laivamme ja kuljettivat ne miehistöstä, jotka eivät kaatuneet taistelussa, etäiseen maahan myyden meidät siellä orjiksi. Minä, joka olin näiden joukossa, jouduin rikkaalle kauppiaalle. Heti kun hän oli minut ostanut, hän vei minut kotiinsa, kohteli minua hyvin ja puki minut varsin somiin vaatteisiin, vaikka olinkin orja. Kun hän ei tiennyt kuka olin, hän kysyi minulta muutamia päiviä myöhemmin, osasinko mitään ammattia. Vastasin, etten ollut käsityöläinen, vaan kauppias, ja että merirosvot, jotka minut myivät, olivat ryöstäneet minulta kaiken omaisuuteni. Mutta sano minulle, hän uteli edelleen, osaatko ampua jousella?
Vastasin, että olin sitä nuoruudessani harjoitellut. Hän antoi minulle jousen ja nuolia, otti minut taakseen norsun selkään ja vei minut tiheään metsään muutaman tunnin matkan päähän kaupungista. Tunkeuduimme aika syvälle, ja kun isäntäni katsoi sopivaksi pysähtyä, hän käski minun astua alas. Sitten hän, osoittaen korkeaa puuta, sanoi minulle: "Kipä tuonne ja ammu norsuja, jotka näet kulkevan ohi. Tässä metsässä on niitä tavattoman paljon, ja jos kaadat jonkin niistä, tule ilmoittamaan minulle." Näin puhuttuaan hän jätti minulle evästä ja palasi kaupunkiin. Minä vaanin puussa kaiken yötä. En nähnyt norsuja, mutta seuraavana päivänä auringon noustua äkkäsin suuren lauman. Ammuin niitä kohti useita nuolia ja viimein yksi norsuista kaatui. Toiset poistuivat heti ja antoivat minulle tilaisuuden mennä isännälle ilmoittamaan saalistani. Kun olin kertonut hänelle asian, hän tarjosi minulle hyvän aterian, kiitti taitojani ja puhui minulle hyvin ystävälliseen sävyyn. Myöhemmin palasimme yhdessä metsään, jossa kaivoimme kuopan ja hautasimme norsun siihen. Isäntäni aikoi tulla riistämään siltä hampaat kauppatavaraksi, kun raato olisi märäntynyt. Jatkoin tätä hommaa 2 kuukautta ja kaadoin joka päivä norsun kiivettyäni milloin yhteen, milloin toiseen puuhun. Eräänä aamuna norsuja väijyessäni huomasin suureksi kummastuksekseni, että ne eivät tapansa mukaan kulkeneetkaan ohitseni metsän läpi, vaan pysähtyivät ja lähestyivät minua kauheasti meluten, niin monilukuisina, että tanner oli niiden peitossa ja tärisi niiden jalkojen töminästä. Ne piirittivät puun, johon olin kätkeytynyt, ja seisoivat kärsätojossa ja tuijottaen minuun. Pysyin hievahtamatta pelottavaa näytelmää katsellessani ja olin pelosta niin jäykistynyt, että jousi ja vasamat putosivat käsistäni. En pelännyt turhaan. Kun norsut olivat jonkin aikaa tuijottaneet minuun, yksi suurimmista kietäisi kärsänsä puuntyven ympärille, riuhtaisi sen juurineen maasta ja paiskasi tantereelle. Minä putosin puun mukana, ja norsu otti minut kärsäänsä, nakkasi selkäänsä, kuljetti kaikkien toveriensa saattamana kukkulalle, johon se laski minut, ja poistui laumoineen. Voitte käsittää kummastukseni, kun nousin pystyyn ja havaitsin, että kukkula oli katettu norsujen luilla ja hampailla. Arvasin heti, että siellä oli niiden hautausmaa, ja ihmettelin pitkäkärsäisten vaistoa. En näet epäillyt, että ne olivat tuoneet minut paikalle vartavasten osoittaakseen minulle, kuinka järjetöntä oli vainota niitä, koska en muuta halunnut kuin niiden hampaita. En viipynyt kukkulalla, vaan käännyin kaupunkia kohti, ja vuorokauden vaellettuani saavuin isäntäni luo. En ollut tavannut siellä ainoatakaan norsua, mistä päättelin, että ne olivat vetäytyneet edemmäksi metsään, antaakseen minulle tilaisuuden palata esteettä vuorelle. Isäntä tuli iloiseksi nähdessään minut. "Sinbad Parka", hän huudahti. "Olin kovin huolissani tähtesi. Olen ollut metsässä, jossa näin maasta riuhtaistun puun, jousen ja nuolia tantereella. Turhaan sinua etsittyäni. Pelkäsin, etten enää koskaan näkisi sinua. Kerrohan minulle, mitä sinulle tapahtui ja minkä onnellisen sattuman kautta olet vielä hengissä." Tyydytin hänen uteliaisuutensa, ja kun seuraavana aamuna kävimme yhdessä vuorella, hän havaitsi suureksi ilokseen, että olin puhunut totta. Sälytimme sen norsun selkään, jolla olimme sinne ratsastaneet, niin monta hammasta kuin se jaksoi kantaa. Siellä oli norsun luuta yllin kyllin. Kotiin päästyämme isäntäni sanoi minulle: "Sinbad, emme ole ainoastaan tulleet rikkaiksi, vaan olet myöskin pelastanut monen ihmisen hengen, sillä tähän asti on suuri joukko orjia tuhoutunut hankkiessaan norsunluuta. Älä pidä itseäsi enää orjana, vaan pyydä minulta mitä haluat, sillä Allah on ilmeisesti valinnut sinut johonkin suureen tehtävään." Vastasin ystävälliseen selitykseen. "Minulle lahjoittamasi vapaus riittää korvaamaan kaikki, enkä halua mitään muuta palkkiota palveluksesta, joka minulla oli onni tehdä sinulle kuin luvan palata kotimaahani." "Hyvä", hän sanoi. "Monsuuni tuulella saapuu pian norsunluuta noutuvia laivoja. Lähetän sinut kotiin ja annan sinulle millä maksat matkasi." Kiitin häntä vapaudestani ja hänen hyvistä aikomuksistaan minua kohtaan. Viivyin hänen luonaan vielä vähän aikaa monsuunia odotellen
ja sillä välin teimme niin monta retkeä kukkulalle, että kaikki varastohuoneemme täyttyivät norsunluulla. Toiset samaa tavaraa välittävät kauppiaat noudattivat esimerkkiämme, sillä asiaa ei voitu pitää kovinkaan kauan heiltä salassa. Laivat saapuivat vihdoin, ja kun isäntäni oli valinnut sen, jolla minä matkustaisin, hän lastasi sen puolille norsunluuta minun laskuuni, toimitti runsaasti matkaeväitä ja pakotti minut sitä paitsi ottamaan lahjaksi muutamia seudun arvokkaita harvinaisuuksia. Kiittelin häntä siis kaikesta 1000 kertaa ja lähdin purjehtimaan, sanottuamme ensin toisillemme kyynelsilmin jäähyväiset. Pysähdyimme eräille saarille hankkiaksemme tuoreita ruokatarvikkeita. Kun laivamme oli saapunut erääseen Intian mannermaan satamaan, jossa kävimme maissa, ja kun en huolinut uskaltautua meritse Bassoraan, purkautin norsunluuni ja päätin jatkaa matkaani maitse. Ansaitsin suuria summia norsunluullani, ostin kaikenlaisia harvinaisia esineitä, jotka ajoin lahjoiksi, ja kun kamelini oli kuormitettu, lähdin ison kauppiaskaravaanin mukana matkalla. Vaellukseni kesti kauan ja kärsin paljon, mutta siedin kaikki nurkumatta, ajatellessani, että minun ei tarvinnut pelätä haaksirikkoa, merirosvoja, käärmeitä ja muita vaaroja, joita olin niin usein kokenut. Kaikki vaivat loppuivat vihdoin ja saavuin turvallisesti Bagdadiin. Menin heti kalifin puheille ja selostin hänelle lähettilään toimeni tulokset. Ruhtinas sanoi jo ollessaan huolissaan, kun viivyin niin kauan, mutta aina toivoneensa, että Allah varjelisi minua. Kun kerroin hänelle seikkailuni norsujen kanssa, hän oli kovin kummissaan, eikä olisi uskonut minua, jolla ei olisi tuntenut totuuden rakkauttani. Hänestä tämä kertomus, samoin kuin aikaisemmatkin seikkailuni, olivat niin merkillistä laatua, että käski erään kirjurinsa piirtää ne kultakirjaimilla pergamentille arteistossaan säilytettäväksi. Palasin hyvin tyytyväisenä saamiini kunnianosoituksiin ja kalifin lahjoihin, ja olen siitä lähtien kokonaan antautunut elämään perheeni, sukulaisteni ja ystävieni parissa. Sinbad päätti kertomuksen 7. ja viimeisestä retkestään ja sanoi kääntyen Hindbadin puoleen. No ystäväni, oletko kuullut kenestäkään, joka on kärsinyt niin paljon kuin minä, tai tuntenut ketään ihmistä, joka on kokenut niin monenlaisia vaiheita? Eikö ole kohtuullista, että kaiken sen jälkeen saa nauttia tyyntä ja hauskaa elämää? Hindbad tuli lähemmäksi, suuteli hänen kättään kunnioituksensa merkiksi ja sanoi, että hänen omat vastauksensa olivat perin vähäpätöisiä niihin verrattuina, joita oli kuullut Sinbadin kertovan. Sinbad lahjoitti hänelle taas 100 sekiiniä ja sanoi, että kantajalle oli joka päivä paikka varattuna hänen pöydässään ja että hän voi aina luottaa merenkulkija Sinbadin ystäviin.